Kaikki tai ei mitään, kun tiedän kuinka paljon sä palupaikallaan. Sade ei teitä enää kastele, sillä te olette toisillenne suojana. Kylmyys ei teitä enää vaivaa, sillä te lämmitätte toisianne. Yksinäisyyttä ei enää ole, sillä te olette toisillenne elämäntovereita. Te olette nyt 2 ihmistä, mutta edessänne on vain yksi elämä. Astukaa nyt yhdessä yhteisen elämänne päiviin ja olkoon elämänne maan päällä hyvä ja pitkä. Hetkessä Johanna ja Mikko me olemme tulleet vahvistamaan teidän rakkauttanne, rukoilemaan teidän rakkautenne ja teidän liittonne puolesta. Rakkaus on hullaantumista toiseen. Se on lempeä ja se on loimua. Mutta se on myös arkista rakkautta. Se on sadetta ja se on aurinkoa. Se on toisista huolehtimista ja turvan löytämistä toisen sylistä. Antakaa toisillenne sellainen paikka, johon voi tulla ihan mistä tahansa, ihan milloin tahansa. Sellainen paikka, joka on turvallinen, hyvä. Se on sellainen syli, jonka olla, tulla ja siinä saa jäädä.
Jes, ei tarvi hymyillä. Meidät on kaikki kutsuttu tähän tilaisuuteen todistamaan teidän rakkauttanne. Ja siksi kysyn teiltä seuraavat kysymykset. Kaikki tietävän Jumalan edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Mikko Kalevi Holk, tahdotko ottaa Johanna Maria Aholan aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Johanna Maria Ahola, tahdotko ottaa Mikko Kalevi Holkin aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Sitten elämässä voi myös tulla joskus. Ei oo säästä. Paina minut sinetiksi sydäntäsi vasten, pane sinetiksi ranteesi nauhaan. Rakkaus on väkevä kuin kuolema, kiivas ja kyltymätön kuin tuonela. Sen hehku on tulen hehkua, sen liekki on Herran liekki.